And this thing continues. Tässä on Carlos, tulevaisuuden olympiajalkapalloilija Brasiliasta. Dieter, huomisen vapaa-uimari Saksasta. Painijalupaus Pohjanmaalta, Tuomo. Sven, Ruotsin toivo ratsastuksessa. Jumi, lentopallovirtuosi Japanista. Ja Heikki, Kärkölän lahja kiekonheitolle. Lapsissa on myös olympialaisten tulevaisuus. McDonald's tukee kansainvälistä olympialiikettä. Harrison Ford. Look, I'm telling you, she was on your airplane. It's homicide. Random Hearts. Nyt videona ja DVD:nä. Nelonen tarjoaa jälleen katsolehden ilmaiseksi. Soita numeroon 0800 414141, niin saat katsolehden veloituksetta kotiinsa. Lehden välistä löydät nelosliitteen, josta näet nelosen koko syksyn ohjelmisto. Lisäksi arvomme kaikkien vastanneiden kesken 6000 markan arvoisen matkalahjakortin. Soita heti. Näin se homma etenee. Understand? Stressaantunut äijä. Stressijärki. Tiistaisin. 8:30. Pikkutyttöjen päiväunia, lannan hajua, totista urheilua vai hienoston hillittyä charmia? Katso hevoskärpäsiä ja baarikärpäsiä ja tiedät enemmän. Täällä Katja Stoll, Hamina.